Oikein hyvää päivää. On aika astua jälleen tarinaan. Tällä kertaa olemme sijoittautuneet tänne Keuruulle. On juhannuksen aika ja olemme tässä Keuruselän järven rannalla. Kädessäni on uunituore kirja Askeleet yliluonnolliseen. Vieraanani on Jumalan mies, julistaja, kirjailija ja hyvin monipuolisesti ympäri maailmaa vaikuttava Marko Selkomaa. Tervetuloa Marko, astu tarinaan ohjelmaan. Kiitos Marko. Tämä kirja ja tämä kirjan tarina on erittäin voimakas. Ja kun katselin tätä kirjaa ja tämän kirjan otsikoita, niin tämä ei ole vain kirja hengellistä asioista, vaan osittain sinun elämääsi. Sinä olet kotoisin Varkaudesta ja Varkaus on ollut otsikoissa mediassa viime päivinä vähän ikävissä merkeissä. Mitä sinä ajattelet kotikaupungistasi tänään ja siitä, kun se oli sinun lapsuutesi maisema? Joo, ne viestit, mitä Varkaudesta on viime aikoina kuulunut, niin ne on tosi surullisia. Ja se on ehkä sellaista työläispaikkakunnan elämää kuvaavaa tilannetta siellä. Se, mitä mä muistan mun omasta lapsuudesta ja nuoruudesta, niin Varkaus, työläispaikkakunta ja mun perhe, tavallinen hyvä työläisperhe, johon liittyy ne työläisperheen kuviot sitten, että isä ja äiti olivat ahkeria työssä käyviä ihmisiä ja viikonloppuna sitten käyttivät jonkun verran alkoholia ja se sävytti meidän perhe-elämää. Ja se on se mun historia sieltä lyhyesti sanottuna Varkaudesta. No jos ajattelet jonkun semmoisen oikein mukavan muiston, niin mikä oli tuota, mulle tulee semmoinen polvihoukku, semmoinen poika mieleen ja nämä pikkupietarikuvaukset, niin onko sellaista maisemaa sun lapsuudessa tai siinä lapsuusvaiheessa ollut? No kuule, niin kyllä mä voin sanoa, että lapsuus oli ihan hyvä, onnellinen lapsuus. Ja. Mutta samalla, kun kysyt näin suoraan, niin ensimmäisenä mulle tulee kaksi mielikuvaa. Ensimmäinen tulee, kun Varkauden paperitehdas palo ja koulun vieressä sitten seurattiin sitä, kun sieltä valtavat kekäleet leijaili sitten ympäri kaupunkia. Ja toinen mielikuva on sitten se, että kun meillä oli sitten viikonloppuisin aina ikäviä tilanteita vanhempien vapaa-ajan vieton suhteen ja pelotti vähän, kun isä ja äiti olivat humalassa ja lähdettiin aina joskus karkuun. Nämä on kaksi sellaista ensimmäistä muistoa, jotka Varkaudesta tulee mieleen. Se on varmaan aika normaali kuvio niin kuin suomalaiseen perheeseen. Etsitään rentoutusta, etsitään vapautta ja etsitään jotakin elämään erilaista. Teidän perheessä kumminkin tuli erilaista. Olit sä 12-vuotias, kun jotakin niin kuin jysähti täysin odottamatonta. Kyllä. Joo, mä olin 12-vuotias. Isä ja äiti tietyn prosessin johdosta niin tulivat uskoon. Se oli mahtava tilanne. Mä muistan silloin, kun tuntui minusta 12-vuotiaana, kun koko perheen elämä olisi muuttunut. Monesti perjantaina aina, kun mä tulin koulusta kotiin, niin muistan sen tunteen ennen uskoontuloa, että mua pelotti. Mä mietin, että mitä tapahtuu taas tänä perjantaina, mitä tapahtuu lauantaina, riitelekö isä ja äiti, kun ne on ottaneet vähän viinaksia. Nyt kun ne tuli uskoon, niin vaikka mä en tykännyt siitä, mulla oli jotenkin semmoinen outo olo siitä, niin mä huomasin sen muutoksen. Meillä tuli kotiin, tuli rauha. Ja semmoinen yksi kuva on se, että mä tuun perjantaina koulusta kotiin ja sen aikaisemman pelon sijasta, niin mä avaan oven, isä istuu sohvatuolissa ja mua vastaan tulvii hengellinen laulu. Kasettisoittimesta Viktor Klimenkon joku sellainen kaunis hengellinen laulu. Isä istuu sohvatuolissa avoin raamattu sylissä. Mä muistan sen tunteen, tuli turvallinen olo. Ja tää on ehkä kuvaus siitä, että mitä tää muutos mun isän ja äidin elämässä sai aikaan meidän perheessä. Joo, no miten kun oli näin positiivinen ja hieno muutos, niin sinähän otit sen ilomielin vastaan ja hyppäsit varmaan saman kelkkaan. Otin niin ilomielisesti vastaan, että mua rupesi hävettämään se koulussa ja aloin häiriköimään erikoisesti uskontotunnella, koska nuorena poikana arvelin, että kaikki luokkakaverit alkavat minuakin nyt pitämään uskovaisena ja minä halusin jollain tapaa pitää semmoista pellen kautta koviksen roolia koulussa, että mulla alkoi sellainen vuoden kapinointivaihe vanhempieni uskoontulon seurauksena. Tänä päivänä on näitä hip-hoppareita ja kaiken tyyppisiä, niin mikä oli sinun niin kuin, staili?
Mä olin tedipoika omasta mielestäni, eli lökäpöksy farkut, läskipohja kengät, semmoinen amerikkalaismallinen kauluspaita ja tedisolmio ja sitten äitin tummelirasvalla vetäisin itselleni Elvis-tukaan tuohon noin, että siltä omasta mielestäni näytin ihan niin kuin Elvis Presleyltä tai Eddie Cochranilta tai näiltä. 12-vuotias kopio näistä ihailemista tähdistä. Kyllä. Mutta 13-vuotiaana sitten oli semmoinen mielenkiintoinen prosessi, kun ajattelee, että askeleet yliluonnolliseen kirjaan, niin se on niin merkillinen, että se ei ole vain kirja tai joku sanoma, vaan se on kulkenut läpi sun elämä. Niin kerropa vähän, mitä tapahtui, kun sä olit 13. Mä olin 13-vuotias, niin yhtäkkiä mulle tuli ihosairaus. Päästä varpaisiin semmoista nuppineulanpään kokoista ihottumaa. Ja alkoi sellainen prosessi, että se pysäytti minut. Mä rupesin nuorena herkkänä poikana niin pelottamaan. Sitten lueskelin lääketieteen ammattilaisena tehokkaita lääkärikirjoja, joissa oli samannäköisiä näitä ihottuman kuvia ja kuvittelin vaikka mitä. No, mä pelkäsin. Ja pitkä tarina lyhyesti on siis se, että mä huomasin sen, että iltaisin mua rupesi pelottamaan kuolema. Koin sen, että mä oon tyhjä, mä oon yksinäinen. Ja eräänä päivänä mä tuun sitten koulusta kotiin. Se paha olo oli kasautunut niin isoksi, että mä purskahdin eteisessä itkemään, heittäydyin olohuoneen sohvalle ja siellä itkin vaan sitä omaa pelkoa ja pahaa oloa, että mikä minussa on vielä, kun tää ihottuma on. Mun äiti tulee silloin mun luokse ja kysyy, että Marko, mitä itket? En osannut vastata, mutta sitten äiti kysyi multa yksinkertaisesti, että Marko, haluaisitko sä antaa elämäsi Jeesukselle? Ja se oli käänteentekevä tilanne ja mä ymmärsin siinä nopeasti sen, että vuosi sitten Jeesus oli auttanut mun isää ja äitiä heidän isoissa asioissa. Ja mä arvelin näin, että Jeesus voi auttaa mua. Ja sitten mä rukoilin äidin kanssa rukouksen, että Jeesus tulee mun sydämeeni. Ja siinä tapahtui mun uskoon tulo. Mutta siinä tapahtui myöskin ihme. Se oli päivä tai pari. Minä muistan, että se oli seuraava aamu. Joo. Äiti kertoi, että meni 2 aamua, mutta ihottuma oli hävinnyt kokonaan. Ja me tulimme äidin kanssa siihen tulokseen, että Jumala antoi tuolle pikkukovikselle tuon asian, että hän veti mut puoleensa uskoon. Kyllä. Ja kun ajattelee tuota, että sulla oli jo kumminkin, se on pienen pojan elämässä, niin isoja pätkiä on sitten muutama kuukausi tai puoli vuotta tai muuta, niin millä tavalla tämä usko sitten, kun oli vanhempien uskoon tullut ja sitten oma uskoon tullut, niin miten se alkoi vaikuttaa? Mitkä oli ensimmäiset niin kuin ajatukset uskosta tai sen merkityksestä sun elämään, kun ajatellaan, että askeleet yliluonnolliseen kaarta? Mä voin sanoa, että uskoon tulo minulle oli käänteen tekevä. Siis mulla ei ollut mitään siis semmoista rikollistaustaa eikä tällaista, mutta se kun mä tulin uskoon, niin mä voin sanoa, että minun elämäni muuttui. Uskosta Jeesukseen tuli mulle kaikkein tärkein asia. Raamatun luku, siinä silmän räpäyksessä, niin vaikka ei kukaan ollut sanonut mulle, että mun pitää nyt ruveta lukemaan Raamattua, mä aloin lukemaan ihan älyttömästi Raamattua. Tuli valtava sanan nälkä, rupesin opettelemaan, rukoilemaan ja heti tuli halu, että tästä on kerrottava toisille. Seuraavana päivänä menin kouluun ja kaverille rupesin kertomaan, että nyt musta on tullut sitten uskovainen. Ja ihan niistä päivistä alkaen, niin mä voisin sanoa, että koko mun nuoruuteni, niin isoin nimittäjä oli mulle siis se, että mä oon Marko Selkomaa, Jeesuksen oma, uudesti syntynyt uskovainen poika. Miten muuten kaverit otti vastaan tavallaan, kun sä olit kumminkin ollut määrätyllä tavalla näkyvä persoona ja tuonut esille sitä, tämän musiikki ja tämän kuvion kautta, niin miten tämä, kun sä rupesit olemaan yhtä näkyvä tässä uskossa, niin miten kaverit reagoi? Kaverit reagoi hyvin. Mä en muista, että olisin koskaan yläasteella tai lukiossa kohdannut minkäänlaista niin kuin pilkkaa tai vainoa. Johtui siitä, että mä olin avoimen rohkea siitä mun uskosta, niin en koskaan hävennyt, vaan reilusti toin uskon esille. En muista, että mä olisi koskaan pilkattu tai vainottu uskoni tähden, vaan se oli kaverit hyväksyi sen tosiasiana. Se on aika mielenkiintoinen nähdä, että tämä on niin kuin, vähän niin kuin semmoista, sua valmistetaan sitä palvelutehtävää varten. Sut tänä päivänä tunnetaan ympäri maailmaa, sulla on useita kirjoja, pidät konferensseja, erilaisia julistustapahtumia ympäri maailmaa, mutta tässä on ikään kuin semmoinen valmentava, valmistava vaihe ja sitten Jumala alkoi varustaa sua. Ja kun tämä varustaminen lähti liikkeelle, niin sä sait semmoisen sisäisen, voisiko sanoa kutsun tai tietoisuuden siitä, mikä susta isona tulee. Kyllä.
Joo, ihan jo siitä uskon alkuvaiheesta. En pysty sanomaan, että missä vaiheessa, oliko 14-vuotias tai jotain. Mutta aina kun mä luin Raamattua, niin pikkuhiljaa mulle rupesi tulemaan sellainen niin kuin selvä kuva siitä, että millään muulla ei ole merkitystä kuin sillä, että mä julistan evankeliumia. Ja näin vaan sen, että musta tulee saarnaaja. Silloin mä käytin tätä termiä, että minusta tulee isona saarnaaja. Ja sitten myöhemmin se selvisi, minusta tulee lähetyssaarnaaja. Sen takia mä luin Raamattua paljon, Raamatun opetuskirjallisuuksia ja rukoilin paljon ja todistelin ihmisille. Ja mä määrätietoisesti huomasin sen, että niistä teinivuosista alkaen, niin mä valmistauduin sitä tehtävää varten, että jonain päivänä Suomessa ja sitten Afrikassa, Aasiassa, Intiassa, mä saarnaan ihmisille Jeesuksesta, Kristuksesta. Se tuli tietoisuutena ja vahvistui vuosi vuodelta. Ja sitten tiettynä ajanjaksona, niin mä oon kymmeniä Jumalan palvelijoiden profetioita saanut, jolloin he vahvisti minua siitä, että Jumala on kuttunut mut sanan saarnaajaksi. No, kun sulla oli musiikissa esikuvia, oliko ketään esikuvia tai otitko kestää mallia tavallaan niin kuin vaikka pukeutuminen tai jotain muuta, niin ajatellen tätä saarnaajauraasi. Joo, erikoinen tilanne oli se, että mä muistan nuorena kaverina sen, että jos muut ihannoin näitä rokkiäijiä ja tällaisia, niin minä ihannoin, mun esikuvat oli nuorena uskovaisena saarnamiehet. Joo. Ne oli mun niitä staroja, joita mä katson, että tommonen minäkin haluan olla isona. Ja huono itse tunto kun on, niin mä yhdessä vaiheessa suunnittelin vakavasti teini-ikäisenä puvun ostamista ja salkun ostamista, kun mä ajattelin, että tuolta näyttää tosi uskovainen. Ja sitten kaikki meidän helluntaiveljet, Niilo Närhi, Timo Närhi, Martti Kallionpää, Markku Tuppurainen. Minä seurasin teitä veljiä ja minä katson, että ooo, tuommoinen minustakin tulee isona. Joo. No onneksi Herra kumminkin on varjellut sinua varmasti siltä puolelta, että olet saanut säilyttää oman persoonallisuuden ja kasvaa siinä tuohon hienoon palvelutehtävään. Ja sä sait erikoisella tavalla myöskin, oliko se armeija aikana, niin sellaisen tietoisuuden, että miten tämä homma etenee. Puhutaan koko ajan askelista tässä yliluonnollisessa ja yhä enemmän yliluonnolliseen. No lukioaikana, niin mullahan opiskelut meni siinä järjestyksessä, että mä tiesin, että musta tulee sananjulistaja kautta lähetyssaarnaaja. Mutta mä en tiennyt, että mitenkä siihen voi opiskella. Ja mä koin silloin sen, että mun tieni ei ole mennä Raamattukouluun. Kävin ammattikoulun kokkilinjan. Sen jälkeen kävin lukion ja lukioaikana mä ajattelin näin, että no kai mun on järkevänä miehenä sitten mentävä yliopistoon ja opiskeltava sieltä sitten itselleni tutkinto. Siinä vaiheessa kun olin saanut Helsingin yliopistosta opiskelupaikan, menin armeijaan Vekarajärvelle ja siellä Savon maakunnan lähetystoimikunta, joka vastaa koulutyöstä, niin toimikunnan puheenjohtaja Matti Hirviniemi, joka oli myöskin mun pastori Varkauden helluntaiseurakunnassa, niin mä muistan päivän. Matti soittaa sinne Vekaranjärven varuskuntaan ja sanoi, että me ollaan rukoiltu ja me ollaan mietitty. Ja Marko, me tiedetään, että sulla on suunnitelma mennä yliopistoon opiskelemaan, mutta voisitko harkita ja rukoilla tulla Savon maakunnan koulutyöntekijäksi? Ja mä sanoin Mattille, että mä rukoilen. Ja siinä samassa mä laitoin sen puhelimen kiinni, kävelen Vekaranjärven sotilaskodin yläkerrassa olevaan hiljaiseen hiljentymishuoneeseen. Mä menen sinne, menen polvilleni ja mun kysymys oli tämä. Kun rukoilin, että Herra, ei siis se, että kenestä tulee Savon seuraava koulutyöntekijä, niin. Vaan mä kysyn, että mitä Herra sinä ajattelet Savon maakunnan koulunuorista? Ja tiedätkö, sen rukouksen kun mä rukoilin, niin mä näin sellaisen suuren nuorisojoukon tulevan mua kohden. Ne oli niin kuin rääsyihin puettu, ne oli nälkäisiä, silmät kuopalla ja posket lommolla, ja ne ojenti käteensä minun päin ja sanoi, että anna mulle leipää. Ja kun mä katoin tuota näkyä, niin siinä mä tajusin sen, että ei ole kysymys siitä, että mä oon nuori, kokematon, en osaa. Mä tajusin, että noille ihmisille merkkaa se, että on olemassa käsi, joka antaa heille leipää. Ja murruin siinä, ja mä sanoin Jumalalle, että jos muita ei ole, niin minä olen valmis. Ja loppu on sitten se, että mä 6 vuotta palvelin Savon maakunnan koulutyöntekijänä. Tuleeko mieleen mitään koulusta? Joo, mulle kävi hyvin usein sellaisia tilanteita, että erikoisesti ala-asteella. Mä kerroin muun muassa sakkeuksesta. Ja mun tyyli oli se, että mä otin aina luokasta jonkun pienen pojan
ja häntä liikuttelin edessä, niin hän oli niin kuin tavallaan ihmisnukke. Joo. Ja Sakkeuskertomuksen se huippukohta oli se, kun Sakkeus oli tullut puusta alas ja minä Jeesuksena sitten halaan Sakkeusta ja oikein hellästi halaan ja sanon sitten näin, että Sakkeus, minä annan kaikki sinun syntisi anteeksi ja Sakkeus, minä rakastan sinua ihan älytsin paljon. Joo. Tämä oli se termi, niin, mitä mä käytin. Ja mä muistan, kun eräässä Pohjois-Savon pienessä koulussa tein tämän asian ja kun mä tämän halauksen tein siinä, niin nurkasta alkaa kuulumaan itkemistä. Joo. Vilkasen sivusilmällä, niin koulun rehtori itkee. Mulla menee kylmä aalto lävitse, mä säikähän, mä ajattelin, että mitähän minä olen nyt tehnyt tässä. Oppilaat ovat menneet pois luokasta, niin rehtori tulee minun luokse, pyyhkii edelleen kyyneleitä ja sitten kysyy multa, että kaikista meidän koulumme oppilaista, kuinka sinä osasit valita juuri tuon pojan? Ja minä sanoin, että en minä tiedä, miksi. Ja hän kertoi, että tiedätkö, että tuolta pojalta niin on vasta vähän aikaa sitten niin molemmat vanhemmat kuolleet. Ja tämä poika on viety niin kuin semmoiseen niin kuin huostaanottokotiin tai johonkin tällaiseen. Ja tuo opettaja itki ja sanoi, että jos joku näistä oppilaista tarvitsi tuota halausta ja noita sanoja, mitkä sä sanoit, niin se oli juuri tämä poika. Tämä oli ihme, mitä minä näin. Ja minä totesin vaan siihen, että oli kysymys Pyhän Hengen johdatuksesta ja Pyhän Hengen työstä. Ja noiden 6 koulutyövuoden aikana näitä tapahtui samankaltaisia tilanteita kymmeniä ja kymmeniä. Erittäin koskettavaa, ja nämä askeleet yliluonnolliseen tapahtuu kumminkin arkielämässä ihmisten keskellä. Ja myöskin sun henkilökohtaisessa elämässä tapahtui samoihin aikoihin. Olit ollut 2 koulutyössä, kun myöskin sua varustettiin sellaisella henkilöllä, joka voisi sanoa varmasti on tänä päivänä sun paras ystävä ja työtoveri. Eli jos käytän vanhoja laulunsanoja, sinun nähtiin Jordanille menevän. Ja siellä hän oli Elisa Jordan niminen nuori nainen. Kerrotko? Joo, pitää paikkansa. Niin mä juhlallisesti päätin, että kun mä 21-vuotiaana jäin kokoaikaisesti evankeliumin työhön, niin mä tein Herran edessä tällaisen sopimuksen, että ainakin 1 palvelen Herraa sillä tapaa, että en ihastu kenenkään, enkä edes ala harkitsemaan seurustelua. Mä olin reilun 1 ollut ja Elisahan oli meidän seurakunnan omia tyttöjä. Hän oli 1 ollut siinä ehkä seurakuntaelämästä vähän syrjässä. Ja mä muistan sellaisen päivän, mä kävelen Varkaudessa kauppakatua pitkin ja siellä tulee nuori neito kävelee vastaan, työntää oman siskonsa vauvan rattaita. Näen tämän tytön, hän on Elisa. Meillä on 1 juteltu ollenkaan. Muistan vaan lapsuusleiriltä ja tällä tavalla. Ja siinä keskustelen. Ja yhtäkkiä mulle tulee vaan sellainen olo, että mä tunnen tämän nuoren naisen. Ikään kuin se olisi mun vanha tuttu. Hirveän hyvä, luonteva olo. Ja sitten 30 tämän tapahtuman jälkeen, niin mä menen hänen siskonsa luokse käymään päiväkahvilla. Ja Timo ja Maria Immonen. Menen siihen ja kohta Elisa tulee sitten kaupungilta ja avaa oven. Niin mä huomasin itsestäni sellaisen piirteen, että siihen aikaan minä olin olevinaan hyvin itse varma ja rento kaveri. Siinä samassa kun ovi avautuu, Elisa astuu huoneeseen. Mä huomaan vaan sen, että multa menee kaikki niin kuin jauhot suuhun. Mä menen ihan sekaisin, en osaa sanoa mitään, hämmästyn. Tilanteet menee ohi ja mä tajuan vaan sen, että mikä oli tää tunne. Ja. Mä ihastuin niin voimakkaasti, että oikeasti mä 2 menetin ruokahaluni. Ja pitkä tarina lyhyesti on sitten se, että tuosta tilanteesta 1,5 myöhemmin me menimme Elisan kanssa naimisiin. Ja koimme näin, että Jumala johatti meidät yhteen. Ja Elisa on mun paras kaveri, tärkein työtoveri. Juuri tässä 1 sitten niin meillä tuli täyteen 18 avioliittoa ja meillä on ollut siunattu elämä ja Elisa on aivan huippu esirukoilija, profeetallinen henkilö, joka näkee monesti asioita Jumalan toimesta jo etukäteen ja huipputyötoveri. Ja te olette saanut siihen vähän pieniä työtovereita lisää myöskin. Joo, nykyään meidän pienet työtoverit ovat jo isompia. Oskari on 16. Oskarikin vetäisi ensimmäisen saarnansa vasta 1 sitten nuorten illassa. Saara on 15 ja Saara lähtee nyt 3 päästä ensimmäiselle lähetysmatkalle Panamaan 5 ja Viljami on 9-vuotias ja hän on siellä Kanadassa syntynyt meidän nuorimmainen. Joo.
Koulutyön jälkeen olit sä 3 vuotta Helsingin lähetysseurakunnan palveluksessa. Joo, pitää paikkansa. Vuodesta 1997 kevääseen 2000 niin olin Helsingin lähetysseurakunnassa Pauli Runolinnan työtoverina siellä. Ja sun toinen kirjahan on nimeltään Parantakaa sairaita, ja monet sen kirjan ikään kuin opeista ja kokemuksista pohjautuu noihin aikoihin. Kyllä, joo. Kirjan Parantakaa sairaita, se ydinrunko-opetus, sai alkunsa Helsingin lähetysseurakunnassa. Mä muistan, se oli viimeinen vuosi siellä, niin muistan erään kerran, Herra sanoi mulle näin, että Marko, nyt on aika aloittaa opettamaan jumalallisesta parantumisesta. Valmista raamattutunteja tästä aiheesta. Ja niin mä sitten valmistin ne, ja useina tiistain niissä rukouskokouksissa opetin sitten aiheesta ja rukoilimme sairasten puolesta. Ja mulle se oli valtavan rohkaisevaa, kun alkoikin tulla sieltä sun täältä sitten palautteita siitä, että Herra oli parantanut sairaita. Tuo siirtolaistyö olisi ihan oma osansa ja oma kuvionsa. Jos muutamalla sanalla sanot, että kun pääsit ja jouduit ja Herra vei sinut tuonne Kanadaan Thunder Bayhin siirtolaispastoriksi, niin se on ollut myöskin määrätylainen koulu sinulle. Jumala johdatti meidät yliluonnollisesti Kanadaan Thunder Bayhin. Meillä oli monia niin sanottuja villoja. Jumala täytti ne villat. Jumala puhui mulle itse asiassa samana vuonna, kun me olimme menossa Helsinkiin lähetysseurakuntaan. Mä muistan, on ajamassa Savonlinnasta Varkauteen, puhun autossa kielillä. Yhtä äkkiä koin vaan, että Jumala sanoo, muutatte Kanadaan, vaikka me olimme muuttamassa Helsinkiin. Joo. Se oli niin voimakas, että mä kirjoitin sen päiväkirjan ylös, kerroin tämän Elisalle. Ja sitten siinä vaiheessa, kun alkoi Kanadan muutto lähestyä, niin Jumala oli etukäteen puhunut minulle ja Elisalle, meidän omaan henkeemme ja muutaman ulkomaalaisen profeetan kautta, että tämmöisiä siirtoja on tulossa. Sitten kun sieltä pastori Juha Ketola soitti, niin me Elisan kanssa olimme täysin valmiita, että näinhän sen piti käydä. Thunder Bayn nyt viimeiset 12 vuotta ovat olleet aivan huippuhienoja vuosia meidän kohdalla. Meillä on älyttömän hieno seurakunta, rukoileva seurakunta. Meidän vanhemmisto on tosi yksimielinen, yhteishenkinen, rukoileva vanhemmisto. Ja nämä vuodet on ollut sellaista, että missä on saanut rukoilla paljon, etsiä Herraa paljon ja oppia Jumalan maailmasta paljon. Voin sanoa, että olen hirveän kiitollinen näistä 12 vuodesta siellä. Jos teemoittaa ajatellaan, me ollaan tullut semmoinen määrätylainen valmistautumisaika, varustautumisaika, ja tokihan siinä koko ajan on myöskin ollut tätä vaikutusta. Ja kun askeleet yliluonnolliseen vaikutuksesta puhutaan, niin Marko Selkomaa, haluaisin kysyä sinulta joitakin sellaisia erikoisia kokemuksia tai tilanteita tässä yliluonnollisella alueella. Niin täällä kirjassa on semmoinen ihan jaksokin, miten se oli, te, gu, si, kalpa vai miten se meni. Niin mitä ihmettä se tarkoittaa? No ennen kuin mä menen tuohon sanan tekusi kalpa, niin oikeastaan yksi semmoinen käänteen tekevä asia tässä matkan varrella, jos puhutaan näistä ihan viime vuosista, joo, niin oli se, että joku vuosi sitten niin eräänä päivänä Pyhä Henki sanoi mulle näin, että Marko, anna minulle joka päivä 2 tuntia. Ja tarkoitti sitä, että mä vietän vaan aikaa hänen kanssaan 2 tuntia. Anna mulle 2 tuntia päivässä ja tulet huomaamaan, kuinka räjähtävä voitelu tulee julkipalvelutyössäsi. Siis Herra käytti näitä sanoja. Joo. Ja mähän innostuin tästä suunnattomasti ja päätin sitten, että no 2 tuntia Herran edessä joka päivä. Ja tämä ei ollut siis sitä, että mä rukoilen ääneen hirveästi ja puhun kielillä ja käyn hengellistä sotaa, vaan sitä, että mä seurustelen Herran kanssa ja kuuntelen, mitä Pyhä Henki puhuu. Tästä alkoi sellainen vaihe, että konkreettinen, käsin kosketeltava Pyhän Hengen voitelu alkoi vaikuttamaan tilaisuuksissa. Mun korvat avautui kuuntelemaan Jumalan ääntä enemmän, näkyjä alkoi näkymään. Tämän prosessin seurauksena mä yhtenä päivänä vien vaimoni Elisan hänen työpaikalleen. Thunder Bayn pelastusarmeijan parkkipaikalla istun ja tulee vaan semmoinen olo, että hei, vähän rukoilen tässä. Ja siinä rupean puhelemaan kielillä ja ylistelen Herraa autossa ja yhtä äkkiä tulee espanjankielinen sana Villalobos. Ja mä tajusin heti, että okei, nyt on jotain tapahtumassa. Jatkan kielillä puhumista. Tulee toinen espanjankielinen sana, Villanueva. Ja silloin Pyhä Henki sai jo minun huomioni. Mä en puhunut siinä vaiheessa espanjaa yhtä. Tietysti rehellisyyden nimessä pitää sanoa, että en puhu kyllä vieläkään. Ja niin kohta Herra pysäytti mut. Siis autoon tuli sellainen hiljaisuus. Ja sitten Pyhä Henki tavasi
Niin. Minun mieleeni. Te, gu, si, gal, pa. Mä kuuntelen tämän kohta uudestaan. Te, gu, si, gal, pa. Ja kolmannen kerran. Siis Pyhä Henki teki tällaisen asian. Hän tavasi tämän sanan mulle. Mä kirjoitin ylös tämän, kirjoitin ne kaksi aikaisempaa sanaa ja sydän pamppaillen ajoin kotiin. Niin. Menen tietokoneen ääreen, kirjoitan Googlein nämä hakusanat ja pitkä tarina lyhyesti, Villa Lovos ja Villa Nueva, ne on Guatemala Cityn kaupungin osia, pahamaineisin gangland niin sanotusti Guatemalassa. Huume, sota on siellä menossa. Ja sitten kirjoitan viimeisenä Tegucigalpa. En ole koskaan kuullut tätä sanaa. Hondurasin pääkaupunki. Ja. Silloin mä tajusin sen, että okei, siinä on meillä matkareitti. Mä olin justiinsa pari viikkoa aikaisemmin buukannut liput ja ensimmäiselle Väli-Amerikan lähetysmatkalle. Ja sen seurauksena mä vieläkin käyn siellä pitämässä kokouksia. Eli Jumala alkoi puhumaan, kun on monesti sanottu, että Jumala puhui minun mieleen ja puhui minun elämään, niin alkoi puhua ihan konkreettisesti. Ja hänellä on ikään kuin noiden ihmisten rukousten kautta ihmisiä, joita hän kutsuu palvelemaan. Tuli vaan elävästi mieleen, kun joskus sanotaan, tule yli ja auta meitä. Toinen semmoinen asia, joka tulee, niin sä puhut paljon ja tuot esille paljon sitä, miten tärkeä on Jumalan Pyhän Hengen voitelu. Niin miten sen tunnistaa omassa elämässä ja onko sulla joku kokemus kertoa tähän meille? Mä voin sanoa omasta kohdastani, että ihan jo alkupäivistä alkaen. Mä olin ollut puoli vuotta uskossa silloin 13-vuotiaana lasten kesäleirillä. Koin voimakkaan Pyhän Hengen kosketuksen. Pitkä tarina lyhyesti on se, että vanhemmistoveljet rukoili. Mä koin, että tuli meni minun kropan läpi. Fyysisesti koin tämän. Kyllä. Sen jälkeen pastori Tino Varjola, hän oli silloin meidän seurakunnan nuoria. Tino tulee mun luokse, laittaa kädet mun päälle. Ja tuo sama tuli, joka äsken vanhemmistoveljen kätten alla tuli, niin oli 10 kertaa voimakkaampi. Tämän kokemuksen jälkeen, niin pari päivää sen jälkeen on oman kotiseurakuntani Varkauden helluntaiseurakunnan keskiviikon rukouskokouksessa. Kari Honkanen, mun nuorisopastori, laittaa kädet mun päälle ja rukoilee. Siinä alan puhumaan kielillä. Se alkoi silloin. Tänä päivänä niin mä koen, että Pyhän Hengen läsnäolo, Pyhän Hengen voitelu on merkittävin asia mun palvelutyössäni. Mä koen, että Herra puhuu. Mä monesti koen, kun mä rukoilen ihan fyysisesti Pyhän Hengen voimavirran päällä, niin näidenkin päivien aikana, kun ihmiset on tullut juttelemaan, mä oon monien ihmisten puolesta rukoillut. Esimerkiksi olin kirjakaupassa tässä eilen. Yksi pariskunta tulee mun luokse, sanoo, voitko rukoilla puolestamme. Mä vetän sen heidän vaan siihen sivuun, laitan kädet heidän päälle ja pistän silmät kiinni. En kerkeä sanoa mitään, kun voimat alkaa tulla. Siis mä fyysisesti koen, että semmoinen sähkövirta, voimavirta alkaa tulla ja tämä pariskunta alkaa itkemään ja tärisemään siinä. Siinä Jumalan voiman alla. Monta kertaa tuolla lähetyskentillä ne on huomannut sen, että yhtäkkiä tulee sellainen Jumalan voima, että mä ojennan käden kansanjoukossa olevan jonkun ihmisen puoleen ja sanon, että ja nyt tulee Jumalan voima ja pum, se kaveri kaatua jysähtää Jumalan voimasta alas. Ja tällaisia tapahtumia tapahtuu usein sitten, kun saa olla palvelemassa. Kaiken lähtökohtana on ollut se, että kun mä oon viettänyt paljon aikaa Herran edessä, rukouksessa hiljaa ottaen vastaan Pyhän Hengen voimaa, niin sitten kun mä oon astunut palvelutehtävään, niin on joitakin sellaisia ihan peljättäviä, konkreettisesti tunnettavia tilanteita, miten Pyhän Hengen voima on päällä. Muistan tällaisia tilanteita, että mä astun palvelemaan ja mä koen Pyhän Hengen voitelun ikään kuin sellaisena konkreettisesti tunnettavana voimakenttänä mun ympärillä. On ollut tilanteessa, että mä astun 1,5 metrin päässä on ihminen, silmät kiinni rukouspalvelussa. Mä astun häntä lähemmäksi, siis en rukoile, en nosta käsiä. Mutta siinä kun se Pyhän Hengen voitelun voimakenttä lähestyy häntä, niin pum, hän kaatuu Jumalan voimasta. Yhdellä paikkakunnalla Suomessa pari vuotta sitten, niin yksi nainen, hänellä oli muistaakseni lonkkavika. Hän olisi halunnut tulla rukouspalveluun, mutta oli niin paljon ihmisiä. Mä kävelen hänen ohitsensa. Ja niin hän on 1,5 metrin päässä, katsoo minuun ja hän kokee, että Pyhän Hengen voitelu aalto tulee, koskettaa häntä. Hän parani lonkkaviasta siinä sen voitelun, tavallaan sen ulottuvuuden koskettaessaan häntä. Hyvin pelättävä tilanne. Mä olin El Salvadorissa joku vuosi sitten ja olin päivällä rukouksessa. Täytyin siinä Pyhällä Hengellä, niin Herra sanoi mulle näin, että ota iltakokoukseen puvun takkisi mukaan. Siellä oli hirveä helle, mutta ota iltakokoukseen puvun takkisi mukaan. Ja mä näin näyssä, että mä laitan takin ihmisten olkapäälle. Ja
ne vaipuu Jumalan voiman vaikutuksesta maahan ja täyttyivät pyhällä hengellä. Kokous tuli, saarnasin sanaa, pidettiin alttaripalvelut, Jumalan voima liikkuu. Ja tilaisuuden lopussa pastori tulee mun luokse ja sanoi, että Marko, että haluaisin, että rukoilisit ja siunaisit meidän seurakunnan vastuunkantajia. 30-40 seurakunnan vastuuhenkilöä tulee seisomaan siihen alttarille. Ja silloin pyhähenki sanoi, että nyt, ota takkisi, älä rukoile, vaan laita tämä takki ikään kuin rukousliinana heidän olkapäällensä ja katso, mitä minä teen. Mä astun alas, mä otan puvun takkini, mä en sano mitään. En rukoile, vaan laitan puvun takin yksi toisensa perästä. Ja samassa kun puvun takki menee olkapäälle, kaverit jysähtää Jumalan voimasta lattiaan. Kaikki näistä palvelijoista, paitsi yksi, jysähtävät lattia ja makaavat pitkä aikaa siellä Jumalan voiman alla. Se oli sellainen tilanne, että mä olin täynnä pyhää pelkoa, kun mä katsoin sitä tilannetta. Itse levollisesti laitan takin, Jumala koskettaa. Se oli upeata katseltavaa. Nämä on tämmöisiä niin kuin pyhän hengen aikaansaamia asioita ja näistä seuraa myöskin siis se, että mulla on valtava jano enemmän näiden asioiden puoleen. Yksi ulottuvuus, mikä on se hieno asia, on se, että paranee sairaita tämän voitelun alla. Ja ihan viime tämän kevään aikana niin on saanut paljon viestiä siitä, että on erityyppisiä vaivoja parantunut. Mutta mä kerron yhden semmoisen koskettavimman. Ja se on se, mikä mulle tapahtui Hondurasissa. Kaveri tulee kokoukseen, silloin polvihäkkyrä. Se oli ollut tällaisessa auto-onnettomuudessa uskosta osaton nuori mies. Sen kaveri oli pyytänyt sen kokoukseen. Hänen toinen polvensa oli täysin sökö. Se oli moottoroitu polvituki, joka meni täältä nilkasta tänne ylös asti. Moottoroitu häkkyrä, joka auttoi häntä kävelemään. Mä kokouksen aikana rukoilen vaan sellaisen massaparantumisrukouksen, että Jeesus paranna sairaita nyt ja nuhtelin sairautta ja julistin terveyttä Jeesuksen nimessä. Kokous on ohi, niin tämä uskosta osattu nuori mies lähtee kävelemään ovea kohden ja yhtäkkiä huomaa, että hetkinen, että siinä sairaassa jalassa, ennen sairaassa jalassa, tuntuu jotakin outoa. Se rupeaa testailemaan sitä, kohta ottaa sen häkkyrän pois ja huomaa, että hyvänen aika, koko jalka on tullut sen rukouksen aikana terveeksi. Sen takia siinä tilanteessa niin hän murtuu, tajuaa, että Jeesus on todellista. Ja ennen kuin hän on astunut ovesta ulos, hän on tehnyt parannuksen, antanut elämänsä Jeesukselle ja tullut uskoon. Mutta minä 2 päivää tämän tilanteen jälkeen kuulen majapaikassa. Majapaikan emäntä kertoo, että tuo nuori mies, joka tuli perjantaina uskoon, hän kulkee nytten La Entradan kaupungin kadulla. Se oli se kaupunki, missä me pidettiin kokouksia. Silloin tämä polvihäkkyrä kädessä. Ja se kulkee ihmisten luoksi ja todistaa siitä, että kato, Jeesus paransi minut perjantaina. Mä en tarvitse enää tätä jalkahäkkyrää ja mä nyt uskon Jeesukseen. Tämmöisiä asioita yliluonnollinen Jumalan voima voi saada aikaan. Tässä kaikki tällä kertaa Astu tarinaa -ohjelmasta. Marko Selkomaan kirjat Anna pyhän koskettaa, Parantakaa sairaita ja Askeleet yliluonnolliseen löytyvät hyvistä kirjakaupoista ja seurakuntien kirjamyynneistä. Minä toivon, että tämä sanoma ja tämä ajatus, minkä hän toi, voi jatkaa matkaansa meidän elämässämme tuonne arkielämän keskelle.